Tervetuloa studioyleisöön seuraamaan OOPSin ensimmäistä koelähetystä täältä meidän studiosta. Me ollaan tehty kaikenlaista keikkaa muille ja nyt me tänään tehdään teille vappulähetys meidän studiolta Otaniemestä Jämerän taival ykkösen kellarista, jonne meillä on siunattu OOPSin vanha studiotila ja nykyinen OOPS ry käyttää tätä tuotantoihinsa ja tänään me luodaan tässä meidän lähetyksessä katsaus OOPSin toimintaa ja siihen mitä me ollaan yhdistyksenä tehty vappusta vappuun, mitä täällä olevat ihmiset on oppinut, mitä me ollaan päästy tekemään ja minkälaisia asioita me ollaan päästy kokemaan. Eli me aloitetaan keskustelemalla siitä, että minkälaisia teknisiä mahdollisuuksia OOPS tarjoaa, eli meillä on valmiudet tehdä suurempia live-tuotantoja useammalla kameralla niin, että me striimataan nämä nettiin suoraan ja joissain tapauksissa tehdään niin sanottuja screenauksia, eli mennään isompaan tapahtumaan kuten Junctioniin ja tuotetaan sinne tämän tapahtumalle sisäisesti screenauksia, jolloin useimmat ihmiset fyysisesti paikan päällä pääsee nauttimaan ohjelmasta, mikäli esimerkiksi kaikki ei yleisön joukkoon mahdu. Tämä Junction oli meidän kauden, syksyn kauden isoimpia tapahtumia ja me oltiin siellä monipäiväisessä koodaus hackathonissa tuottamassa live-lähetys niiden ohjelmasta, puhujista ja lisäksi hallinnoimassa teknistä puolta. Nyt tässä pyörivässä videossa niin näette, miten me ollaan, se tapahtuu useita kameroita tähän tapahtumaan, joita me kontrolloidaan sitten ohjauspisteeltä ja saadaan tuotettua kokonainen tapahtumatuotanto, jossa kontentti mielenkiintoisena ja tuottaa näin palvelua erilaisille yhdistyksille tai yrityksille ja tapahtumille. Tämä on yksi meidän tällaisista elinkeinoista, mitä OOPS tekee, on tapahtumien live-striimaus. Tämä on palvelu, jota me tarjotaan erityisesti opiskelijakulttuuriin lähellä oleville tapahtumille. Ja me mielellään osallistutaan näihin tapahtumiin sen kautta, että me itse ollaan jatkuvasti oppimassa ja kehittymässä tekniikan puolelta ja tuotannon puolelta. Kaikki tällaiset isot tapahtumat antaa meille mahdollisuuden nähdä sisään toisenlaiseen maailmaan, kun me tullaan osaksi jotain tapahtumaa, mutta ei suoranaisesti olla itse järjestämässä sitä, vaan ollaan näkemässä se kokonaisuus ja muodostetaan itse siitä kuva ja tehdään sille toteutus. Meidän valmiudet antaa isoimmillaan meille mahdollisuuden Junctionin tyyppisiin tapahtumiin, jos meillä on useita henkilöitä ja useita kameroita. Ja näiden lisäksi me
tehdään tietysti myös pienempiä tapahtumia varsin mielellämme, jotka sit yleensä voi olla lähempänä tällaista opiskelijakulttuuria, jossa ei liiku suoranaisesti näin näin suuret järjestelyt, vaan enemmänkin se opiskelijakulttuuri ja sen välitys. Eli meillä täällä Otaniemessä on usein sorttisia tapahtumia, ja me ollaan sit oltu seuraamassa niitä ja kuvaamassa. Ja taas ottamalla tavallaan se tapahtuman kokonaisuus sisään ja sit luomalla siitä tämä kokonaiskuva. Tässä me oltiin syksyllä mukana kuvaamassa Otatarhan ajoja, jotka on vuosittainen tapahtuma täällä Otaniemessä, ja me tehtiin live stream myös täältä. Eli tässä meillä oli tällainen liikkuva toimitus, ja me kierrettiin tätä tapahtumaa, pidettiin sitä mielenkiintoisena kysymällä, tekemällä lyhyitä mielenkiintoisia haastatteluja opiskelijoilta ja kilpailijoilta. Sitten tästä kyseisestä tapahtumasta me sitten jälkikäteen leikattiin promootiovideo, joka sitten meillä tässä on teillä nähtävillä. Ja silloin tällaiseen tuotantoprosessiin sit liittyy erilaisia vaiheita, jos ensimmäinen on tämä, että tietysti keksitään, että mennään sitä tekemään, ja se voi usein olla hyvin kevyt päätös siinä mielessä, että me saadaan tällainen Otatarhanajojen striimaus aikaiseksi sille, että meillä on yksi kameramies ja toisella henkilöllä mikrofoni, ja sitten me saadaan kännykän internetin kautta striimattua nämä tapahtumat suoraan nettiin, jolloin meillä on kevyt tehdä tällaisia pieniä tuotantoja, ja se on ehdottomasti semmoinen asia, minkä OOPS yhdistyksenä mahdollistaa jäsenistölleen, on tämän nimenomaisen tekniikan käyttö, mikä sulle ei opiskelijana muuten olisi mahdollisuutta yleensä sen takia, että sulle ei ole näitä resursseja laittaa, mutta usein sitten tällaista teknistä harrastuneisuutta Teekkarikylästä kuitenkin löytyy, ja sitten sitä kautta kiinnostusta luoda uusia asioita ja olla mukana siinä opiskelijakulttuurissa, niin me mahdollistetaan tällainen lähempi katsaus tähän opiskelijakulttuuriin ja tapahtumiin ja niiden taltiointiin. Nyt kun me ollaan oltu täällä tapahtumassa ja meillä on kamera pyörinyt siellä joitain tunteja, niin sitten sen jälkeen meillä ei välttämättä ole kaikista järkevintä tietysti laittaa tätä tapahtumaa YouTubeen meidän jakelukanavalle kokonaisena usein tunnin striimauksena, vaan sit me jälkikäsitellään ja leikataan tästä jotenkin fiksumpi kooste, jonka tuotosta me tällä hetkellä pystytään seuraamaan. Ja tässä sit tulee erilaisia teknisiä taitoja esille, ja se joudut tekemään huomattavasti enemmän päätöksiä sit jälkikäteen muodostaisi tätä kokonaisuutta tapahtumasta. Et sit tällaiset tarinankerronnalliset elementit korostuu, ja näin pystytään sit tuottamaan tällainen jälkikäteen nautittava
nautittava kooste, jonka tarkoitus on sit muille opiskelijoille ja ehkä vanhemmille tieteenharjoittajille välittämään se tunnelma, mitä me saavutettiin täällä tässä kyseisessä tapahtumassa. Ja nyt mä voin kuvitella, että kyseinen tuotantotalouden joukkue esimerkiksi niin tällaisesta jälkikoostevideosta voi nostaa hyvinkin lämpimiä tunteita esille, ja me ollaankin täällä tuottamassa muille ihmisille eikä niinkään suoranaisesti itsellemme. Muun tyyppisiä tapahtumia, missä me voidaan ollaan oltu tällaisten ulkoilmatapahtumien lisäksi, voisi nähdä olevan tällaiset kevyemmät juhlatapahtumat, jos me ollaan myös ajatuksella tuottamassa promootiomateriaalia kyseiselle tapahtumalle ja sen järjestäjille. Tässä tapauksessa Aalto Afterparteilta meillä oli kuvaajia täällä, ja sitten me saatiin tuotettua jälkituotanto jälleen tässä tapauksessa mainostamaan tätä tapahtumaa ja muodostamaan siitä positiivisen kuva ja ilmapiirin. Nyt täälläkin me pystyttiin sit juttelemaan ihmisille ja tuomaan siitä kautta erilaisia tunteita sit esille, mitä tässä ihmiset illan aikana oli kokenut, ja näin sit tuomaan syvyyttä tähän materiaaliin hienojen visuaalisten ja audioelementtien lisäksi. Näissä tapahtumissa toimittaminen on usein hirveän hauskaa, koska sä et millään voi varautua siihen mitä tapahtuu seuraavaksi, et koska se kaikki riippuu hyvin paljon siitä nimenomaisesta yksilöstä, kenen kanssa meet juttelee, ja sä joudut jatkuvasti mukautumaan tähän tilanteeseen, niin mä ainakin henkilökohtaisesti koen tämän kovin palkitsevana, että mä pystyn tämän yhdistyksen kautta ja tämän tekemisen toimittamisen välityksellä saamaan itteni tällaisiin uusiin tilanteisiin, jos mä pääsen kehittämään itteeni ja kokemaan uudenlaisia asioita ja näkemään henkilöitä, tapahtumia uudelta kantilta. Näissä tapahtumissa usein on paljon ihmisiä ja tunnelma on hyvä, ja se on silloin nautinto päästä taas itse kokemaan tämä tapahtuma sellaisena kuin se on ja esiintyy muille henkilöille, että silloin sä oot eräällä mielellä voit olla objektiivisempi siinä tapahtumassa sillä kautta, että sä kuitenkin jollain tavalla aktiivisesti yrität luoda näitä tilanteita, mistä sit sä saat taas rakennettua jotain uutta. Me ollaan
hirveän tyytyväisiä siitä, että me ollaan pystytty laajentamaan meidän jäsenistön määrää ja tekijöiden määrää, koska se on hirveän oleellista sen kannalta, että me pystytään tämä suoranainen tapahtumien volyymi käsittelemään, sillä esimerkiksi vapun alla meillä on useita tapahtumia, jos me ollaan mukana tällä ja edellisellä viikolla, kun on ollut Äpykaala, mikä me oltiin striimaamassa, ja jäynäkilpailun finaali, mikä oltiin myös striimaamassa, ja nyt tulossa on fuksispeksit ja sitten tietysti varsinaiset vappuaaton ja vappupäivän tapahtumat, mitä me mielellään ollaan myös tekemässä. Et sitten on mahtavaa, että me on pystytty löytämään uusia kiinnostuneita ihmisiä, jotka sitä kautta laajentaa tätä meidän tuotantojen repertuaaria, kun meillä jää oleellisesti ylimääräisiä resursseja kaiken näiden pyydettyjen keikkojen ulkopuolelle, jolloin me pystytään sitten myös luomaan itse erilaisia asioita, mikä tuleekin olemaan meillä tällainen kasvusuunta seuraavina vuosina, kun me kerätään kiinnostuneita ihmisiä ja kehitetään meidän omia taitoja, niin me silloin pystytään alkaa tuottaa uudenlaisia asioita, jotka ei enää niinkään olekaan riippuvaisia näistä ulkopuolisista tapahtumista, joita voisi ajatella olevan tällaiset Aalto afterpartit tai junctionit, jossa me ollaan ensisijaisesti taltioimassa ja siten taltioimassa ja tuottamassa sitä tapahtumaa tekniikan näkökulmasta, mutta ei niinkään tuoteta itse sisältöä. Tällainen suunta voi olla sitten meidän tekniikan käyttäminen enemmän luoviin ja taidesuuntautuneisiin projekteihin, joita sitten jäsenistö pystyy itse launchaamaan ja sitten muun jäsenistön avulla toteuttamaan, koska usein tällaiset projektit on hyvin monimuotoisia ja vaatii henkilömäärää toteuttamaan näitä ajatuksia, mitä sul mahdollisesti on. Ja meidän mä oon henkilökohtaisesti hirveän innoissani siitä, että miten mä näen meidän pystyvän kasvamaan tähän uuteen suuntaan ja sisäisesti alkaa generoida materiaalia niin kuin meillä mahdollisesti edesmenneen OPSin aikoina on pystytty tekemään eri sorttisia tuotantoja, joissa sitten paino on ollut luovuudessa, huumorissa tai tarinankerronnassa. Niin mä näen tämän arvokkaana ja erittäin mielenkiintoisen kasvusuuntana meille, että voi, vaikka me ollaan koettu meidän yhdistyksen tunnettavuuden kasvaessa, että me ollaan saatu useampia keikkapyyntöjä ja me on sitten moni niistä jouduttu kieltäytymään usein sillä syyllä, että meillä ei joko ollut resursseja tai sitten ne on selvästi mennyt tämän opiskelijakulttuurin painopisteen ohi. Ja nyt kun me jatketaan uusien ihmisten välttämättä löytämistä, niin meillä on sit mahdollisuus näillä uusilla ihmisillä ja resursseilla jättää oleellisesti tilaa
tilaa sille, että meidän ei tarvitse olla tekemässä ainoastaan tällaisia tapahtumia, mihin me pyydetään, vaan me pystytään täyttämään nämä tarvittavat tapahtumapyynnöt ja sit sen lisäksi vielä tekemään omia projekteja, jotka sitten on jäsenistöltä lähtöisiä. Nämäkin voi olla oleellisesti jollekin toiselle yhdistykselle tehtyjä tai suoraan ei niinkään jää mihinkään tähtääviä, vaan enemmänkin tällaisia tuotantoja, missä me pystytään käyttämään tätä meidän tekniikkaa ja osaamista ja tätä tilaa ja näitä paikkoja luomaan enemmänkin jotain suoraan niin kuin esteettistä, joka sit on mahdollistettu tällä tekniikalla ja osaamisella, mitä meiltä täältä löytyy, että paljon siinä on silloin kiinni siitä, että mitä tavallaan sä itse keksit tehdä. Et mä näkisin tämän erotuksena siihen, että tällaiseen tapahtumatuotantoon, jossa meillä on hyvin määritelty mitä meiltä pyydetään, mutta et sit meidän on mahdollista suunnata meidän energiaa tällaisiin luoviin projekteihin, joita jotenkin niin kuin sisäisesti palkitseva tehdä verrattuna niihin, että me tietysti lähetetään näille tapahtumille, jotka meitä pyytää, niin sitten lasku perästä, mut esimerkiksi tämä Otangolle tehty promovideo niin ei ollut mitenkään kaupallinen tai siinä mielessä tehty, että se oli semmoinen hauska ja hieno ajatus, joka meillä tämän uuden yhdistyksen kanssa heräsi, että tällainen olisi siisti tehdä tankotanssi kohtalaisen uutena urheilumuotona ja sinänsä niin näin nuorena niin kehollisena taidemuotona me mielellään oltiin osana tätä niin kuin tavallaan tuomassa sit jotain lisää tähän, että me ei sinänsä keksitä tankotanssia uudestaan, mutta että me pystytään joka tapauksessa näyttää jotain uusia puolia tästä tai nimenomaan näyttämään ne puolet, mitä me sitten itse ollaan siitä nimenomaisesta asiasta löydetty. Et paljonhan tällainen uuden luominen on nimenomaan sit sitä, että sä voit ottaa jonkun vanhan asian ja sitten katsoa sitä uudesta näkökulmasta niin, että sä tätä kautta tuot jotain lisää siihen sen sanotaan kirjamääritelmän lisäksi. Se on sitten kovin palkitsevaa, kun sä löydät tällaisia uusia puolia erilaisista asioista. Ja mä oon huomannut, että meillä on paikalle saapunut meidän illan vieraat, jotka on myös uudehko yhdistys. Me ollaan saatu tänne Aalto Bassokerhon edustajia, jotka me voidaan nyt toivottaa tervetulleeksi. Tuutteko te esittäytymään? Joo, voidaan tulla. Niin, joo, käykää peremmälle ensinnäkin. Ja... No niin. Tämä, hei. Moi moi, Tieto. Hei hei, Lauri. Moi moi. Otto. Hei Otto, Lauri. Tervetuloa. Meillä oli täällä lähetys meneillään. Me katsottiin tyttöjä ja niiden pyörimistä
tangolla, että se on, se on ollut, se on oikein. Se oli ihan mun suosikkiprojekteja kyllä tässä syksyllä, että varsinkin me naurattiin tosi kauan, kun me löydettiin nämä peiliefektit. Nämä on hirveä viihdyttävää kamaa, kun sä pystyt täällä keskellä yötä tekemään. Mä huomaan, että tällaisessa tavallaan niin kuin leikkaustyössä, niin tää on eräänlaista riimittelyä, mitä sä sit teet näillä niin kuin sun klipeilläs, että sulla on samoin kuin sulla on, voi olla jossain kappaleessa tällaisia elementtejä, niin se suuri juttu tulee kuitenkin aina siitä, että sä yhdistät ne jotenkin, ja sit siitä tulee tämä kokonaisuus. Et mä näen tässä niinku yhtäläisyyksiä teidän kanssa. Miten te koette teidän yhdistyksen niinku antavan mahdollisuuksia teidän harrastukselle? No se alun perin ehkä lähti ihan vaan siitä, että kaikilla oli yhtä niinku musiikkimaku. Et ihan vaan tykättiin kuunnella yhdessä musaa niin poispäin. Niin. Ja sitten nyt on itse asiassa mukanakin niinku ihmisiä, jotka on jotain biittejä tehnyt sun muuta, niin et sen kautta jatkossa, niin jos ehkä jotain musiikkia joku haluaisi niin meidän kautta vaikka niin tehdä, niin se voisi olla periaatteessa mahdollista. Niin. Tämähän niin enemmän niin yhdistää niin ihmisiä, että ei tarvitse justiinsa itse tehdä kaikkea, vaan on jotkut, joo, jotka tykkää olla äänessä, on jotka tykkää tehdä biittejä ja on ihmisiä, jotka tykkää sitten miksata niitä ja sitten saadaan niin porukka kasaan niin sitä kautta. Joo, toi kuulostaa oikein hyvältä kokonaisuudelta, minkä te saatte sit muodostettu. Te olette just vastikään muodostettu yhdistys ja... Joo, vasta virallisilta oltu niin tammikuusta lähtien niin, tämän vuoden. Joo. Joo. Aika tuore. Tuore yhdistys. Minkälaisen vastaanotot olette saaneet? Mä kuuntelin tämän Radio Diodin lähetyksen ja siellä... Miten meni? Ihan... Se oli hirveän hauska. Se oli hirveän hauska. Tätä me kuunneltiin se täällä studiolla itse asiassa. Meillä oli täällä kisakatsomo freestyleille ja paidan pois ottamisen hurrattiin. No niin. Mut silleen ihan hyvä vastaanotto, että 130 reilut tykkääjää Facebookissa. Joo. Ja sitten meillä on ihan jäseniä. Jäseni on nyt semmonen 50. Nyt en ole kattonut sen niin lähetyksen jälkeen, että mikä on tilanne, mutta siinä luokassa mennään. Joo. Joo, te elätte varmasti jännittäviä aikoja siihen suhteen. Et saa nähdä, miten jutut lähtee tästä nousuun. Niin, ja sitten sieltä varmasti löytyy hirveästi uusia kiinnostuneita ihmisiä, niin sitten henkilökohtaisesti saa myös uusia kontakteja. Joo. Ja sitten nimenomaan, jos on omaa tällaista harrastuneisuutta, niin sit tavallaan täyttää niitä omia puolia sitä kautta. Järjestättekö te jäsenille tai julkisesti jotain tapahtumia? Joo, se on ollut kyllä niin kuin, visiona. Meillä on nyt vasta ollut yksi julkinen tapahtuma semmoinen saunailta. Joo. Mut joo, se on kyllä tosissaan suunnitelmissa, että alettaisiin niin kuin, säännöllisemmin pitää niin kuin, tapahtumia avoimia. Ei mitään tarkkaa vielä ole silleen, niin kuin tiedossa, että mitä tapahtumia, millaista siis skaalaa aika leveä, että niin kuin ihan perus semmoisesta hengailusta, musiikin kuuntelusta yhdessä. Jokin keikoilla käyntiin. Niin, keikoilla käyntiin. Voi olla sitten just jotain freestyle-iltaa tämmöistä, että jengi pääsee kokeilemaan tai vähän niin kuin samanhenkisen porukan kanssa justiin saa olla. Siis ihan niin kuin, mutta kuten sanottu, niin ollaan nuori vasta ja ihan tässä niin kuin alkutekijöissä. Joo, kyllä se on. Tekee sitten nimenomaan omanlaisensa, että siinä on paljon niinku kysymysmerkkejä sit, ja tietyllä tavalla monta suuntaa, mutta kaikki ne suunnat on sitten omalla tavallaan niinku innostavia, että sitten tämä uusien asioiden löytäminen nimenomaan sit kuuluu tähän. Oletteko te omalle harrastukselle saanut jotain irti tästä teidän kerrosta omalle kehitykselle? Mitäs mä nyt sanoisin? Mä voin sanoa silleen, että itse on niinku DJ:nä, niinku levyjen pyörittely on niinku ollut mun hommaa ja silleen, että kyllä niinku tästä on saanut semmoista, että päässyt niinku soittaa porukalle ja sitä kautta päässyt niinku enemmän siihen, ja tarkoitus just olisi niinku, että jatkossakin niinku tapahtumissa pääsisi soittaa ja sitä kautta saisi ehkä vähän niinku enemmän itteensä kuuluville ja ehkä muihin tapahtumiin, muille yhdistyksille mahdollisesti, jos joku kuulee niinku meikäläisestä.
Niin, voi teille olla nimenomaan sit tilaisuus, että pystyt tota, tätä kautta sit saamaan, luomaan kontakteja ja sitten sit nämä kontaktit tulee sitten takaisinpäin. Joo, no itselle ei ole mitään niinku tuommoista musantekotaustaa tai vastaavaa, mutta sitten on niinku, no esimerkiksi yhdistyksen kautta on päässyt niinku just tutustumaan ihmisiin ja sitten ehkä päässyt vähän niinku lähemmin näkemään, että ketkä nyt tekee jotain hommia, niin saanut niinku tosi hyviä ystäviä ja sit niinku kontakteja. Se on ollut niinku hyvä ton tossa, että perustettiin toi. Joo, tää kuulostaa oikein hyvältä. Hyvältä. Mm. Meillä on tällainen hieno studio ja mä mietin, että me tehtiin tuon Ankatanssiyhdistykselle promovideon, ja sitten mietin, että mitä niinku teidän tällaiseen promovideon kuuluisi, että siellä voi olla Amerikan iso meininki. Niin. Joo, todellakin. Mitäs niissä on yleensä money, sex, drugs? Money, sex, drugs. Simply said. Niin, teekkarikylässä ei ole naisia opiskelijoille, ei ole rahaa. Niin, se on sitten kaljaa sitten. Kaljaa, joo. Sillä voi korvaa. Vakavissa, niin. Mut joo. Niin. Joo, onko te minkälaisia tapoja, millä te tota... miten te saatte uusia jäseniä, miten te outreachaatte niin kuin yleisölle, että teillä ei tällä hetkellä esiintymisiä sinänsä? Niin, siis joo, ei pahemmin. Sit, no ihan alkuun ihan niin kuin puskaradio ja sitten Facebookin kautta mainostettu vähän silleen, ihan vaan siis kutsuttu ihmisiä ja just pyytänyt niin kuin aina ihmisille, että levittää sanaa, jos yhtään kiinnostaa. Ja... Mutta ei muuten olla vielä oikein muut kanavista pahemmin. Niin, ei, no siis jotain rastia me ollaan pidetty jossain näissä tapahtumissa. Mikä tää oli, tää talvipäivä? Talvipäivässä. Joo, siellä me saatiin vähän jäseniä. Nelikiltaristeilyä, niin. Meillä oli rastit niissä. Joo, muutamassa opiskelijatapahtumassa ollaan oltu, niin niistä on joku siellä tarvittunut mukaan. Niin, joo, siellä. Joo. Mut se on ollut niin alkuvaiheessa vielä silloin tammi, no milloin se oli, talvipäivä, helmikuussa vai tammikuussa. Ja just tätä nelikiltaristelyä oli silloin joulukuussa, että se oli aika silleen niin kuin nopeasti kyhätty, että ensi vuodelle sitten niin kuin tarkoitus lähteä niin kuin huomattavasti isommin liikkeelle. Joo. Tota, miten te näette, että voitte aktivoida teidän jäseniä, että mä näen, että teidän tavallaan semmoinen hallinnollinen porukka riittää, että se pysyy aika pienenä, ja sit jos näihin tapahtuman järjestäminen on tietysti yksi asia, mutta jos sanotaan, että teillä on tämä 50 jäsentä, niin jääkö niistä 40 sit oleellisesti seuraamaan, vai onko teillä jotain iltamia tai koulutuksia, mitä te pystytte sit järjestämään tai tuottamaan? Varmaan niin just tapahtumia vaan niin. Pitää järjestää enemmän, niin mä veikkaan, että sillä niin saadaan jäsenistä niin uskollisia. Että niin. Huomaa, että yhdistys pystyy antamaan niillekin jotain ja sitä kautta niin kuin, että tuo semmoinen niin luontainen fiilis, niin kuin, että haluaa olla mukana toiminnassa ja antaa hyvää sanaa yhdistyksestä, niin että just niin kuin, että olemalla itse aktiivinen, niin että sillä saa niin kuin, kannettua hedelmää pitkässä juoksussa. Joo. Et kyllä niin kuin, kysyntää on silleen, niin kuin, jengi on niin kuin, radiolähetyksenkin aikana tuli niin kuin, kysely just silleen aika montakin, niin, että, joo, tuli, että pääseekö toimintaan mukaan niin, ja milloin tapahtumaan. Joo. Just näin, että siis halukkuutta on, kunhan vaan saadaan tavallaan... Kunhan löydetään ne ihmiset. Niin, löydetään ne ihmiset ja päästään niin kuin, saadaan niin kuin, homma rullaamaan, että just tässä on ollut vähän sitä, että miten saadaan niin kuin, tukia ja miten niin kuin, tämä paperisota, tämmöiset jutut, ne vie aikaa, tai on vienyt aikaa niin, tässä alkuun huomattavasti. Joo. Miten te koitte sen yhdistyksen alkuun saamisen prosessin just tämän niin kuin teknisten puolien kautta? Että oliko teillä hankaluuksia vai? Olihan siinä vähän silleen säätämistä, kun just muutamia meitä oli, ketkä just puhui niin oikeasti vähän vakavamminkin siitä, että se ei ole vaan semmoista tai bileillä semmoista, että pistää pystyä, vaan niin ihan oikeasti, että nyt pistää tämä. Sitten sit se on vähän, että kuka sitä lähtee viemään. Sitten no, yhtäpä yksi Juho vaan silleen, että ne oli tänään on varattu aika taas sille, että me nähdään täällä ja nyt tämä tehdään. Sitten meitä oli tarpeeksi siellä ja sitten pidettiin niin kuin silloin se perustamiskokous ja näin poispäin. Sitten oli jotain niin sanotusti mustaa valkoisen sen jälkeen. Sitten pikkuhiljaa ja no joo, olihan sit, kyllä se nyt oma ajan vei, että niin kuin just selvitti just kaiket, mitä pitää tehdä niin kuin, ja mitä dokumentteja pitää olla, että se on sitten virallista. Ja
niin poispäin, mutta no kyllä. Et ehkä niin. Vähän siinä oli justiinsa, jos haluaa niin mennä sille syvälle, niin se meni niin semmoisessa niin ohjeistuksessa, että mitä tarvitaan niin. Ja millaisessa muodossa niin, tarvitaan, no joo, niin selkoppi, oli joo. Ehkä silleen vähän, niin. Että sai vähän... Et tuli bumerangina sääntöjä niin, no takaisin tuolta. Joo. Joo, mutta kyllä tosi hyvä semmoinen niin pohja kuitenkin oli. Niin, pohja niin kuin, kyllä oli. Piti vaan, kun itsellä ollut niin tietämystä, niin kyllä vähän joutui niin itse opiskelemaan. Joo. Niin, varmasti. Onko teillä mitään kummallisia sääntöjä teidän yhdistyksessä? Mulla tuli vielä pakko, ei kai, mun mielestä muista oli... Fight Club-tyyppi, että ei kai kertaa, niin pakko freestylata. Ei kai. Ei meillä ainakaan niinku siis niin, ainakaan virallisesti kirjallisesti niin no aika ei joo, joo, siis, joo ne oli semmoista aika kirjoittamattomia sääntöjä aina. Joo, just tää. Niitä voidaan pistää. Kyllä. Joo, hirveän hauskaa. Joo, mistä teet, tuota voi tavoittaa, jos teet haluaa liittyä jäseneksi tai varmistaa, että kuulee näistä tapahtumista? Joo, no Facebookissa ainakin meillä on sivut nimellä ihan Aaltobassukerho löytyy ja sitten no sieltä yleensä nyt pääsääntöisesti näistä tapahtumista. Siis se on niinku se meidän pääasia tällä hetkellä, että justiinsa ei ole niinku muuta joo. Vielä, mut sitä mukaan kun saadaan muita, niinku, muita systeemejä, niin sitten ilmoitetaan sitä kautta ja jengi voi sitten helpommin seuraa niinku muissa lähteissä ja joo. Näin edelleen. Että justiinsa tuossa kesän aikana varmaan saadaan kokousta pidettyä tämmöistä. Homma lähtee rullaamaan vielä. Joo, hieno homma. Onko te luotettavissa keväällä vielä tapahtumia? Luuletteko te, että pystytte? Kyllä, ainakin mun puolesta voitaisiin joku pitää tuossa toukokuussa. Kyllä. Kyllä sitä vähän me uhottiinkin tuossa lähdössä. Kyllä se pitää tuossa toukokuun aika vielä joku tapahtuma pistää pystyyn. Joo, hei, hienoa. Se on sitten Facebookista löytää Aaltopassukerho ja odottavaa mielentilaa. Niin, kaikkea hyvää teille. Onko teille jotain terveisiä äidille tai muuta? Ei mitään, terveisiä äidille. Terveisiä äidille, joo. Se pitää osaa. Terveisiä äidille. Kyllä. Hoidettu. Joo, kiitos haastattelusta. Ei mitään, kiitos kutsusta. Joo, ehdottomasti mukava saada teidät tänne kertomaan just itsestänne. Joo. Että meilläkin kyseltiin, että mikä Aaltobasso kerron, niin teillä oli hyvä vastaus. Joo, no niin. Hyvä, kiitos teille. Toivottavasti selkeytti vähän. Joo, kyllä. Joo. Yes. Joo, me jatketaan lähetystä vielä juttelemalla Oaksin tulevista tapahtumista ja et mitä me tehdään keväällä ja kesällä, mihin vielä mahdollisesti kiinnostuneet voi saada mukaan. Eli nyt innokkaimmat striimin katselijat voi suunnata itse huomenna Fuksispekseihin, jotka on tapahtuma, mihin me tuotetaan live striimaus ja siellä ottaa kameran takana olevaan heppuun tai tietokoneen takana olevaan heppuun yhteyttä ja kyseistä miten pääsis mukaan kuvaamaan tai leikkaamaan tai tuottamaan, että meilläkin on tällaisia useita rooleja sit, mitä erityyppiset ihmiset sit tykkää tehdä, että usein sä itse sit tiedät, mikä on sulle sopiva vähintäänkin pienen hakemisen ja kokeilemisen jälkeen. Et, huomenna me tehdään Fuksispeksit, tervetuloa seuraamaan myös livestreamista. Oaks.fi kautta live on tämä meidän lähetyksen osoite ja tämän lisäksi me ollaan tuottamassa vapun ympärillä vappuaattona ja todennäköisesti vappupäivänä ollaan kuvaamassa. Mä en usko, että näistä tulee live-lähetyksiä, mutta me saadaan tuotettua näistä jotain niin kuin vappufiilistelyä ja taas luoda mielenkiintoisia kontakteja ja tapahtumia tämän tilaisuuden ympärille. Sitten keväällä meillä on vielä joitain avoimina olevia keikkoja ja sitten tällaisella
luovemmat puolet meillä on tulossa. Me osallistutaan Uneton 48 lyhytelokuvakilpailuun, joka on toukokuun loppupuolella siinä viikonloppu perjantaista lauantaihin, jolloin ajatuksena on kilpailussa tehdä lyhyt elokuva 48 tunnissa. Ja sitten tässä on erilaisia rajoitteita, niin kuin, että mihin tämä elokuva liittyy. Ja minkälaisia elementtejä siihen tulee laittaa. Tässä meidän viime vuoden tuotanto, me tehtiin tämä yhteistyössä Montaasin kanssa, joka on Otaniemessä toimiva elokuvayhdistys, joka enemmänkin tekee tällaisia tarinamuodossa olevia videotuotantoja, kun meidän toimiala sitten menee jonkin verran ohi toimittamiseen. Niin, tässä myös tämän vasemmanpuoleisen pitkätukkaisen henkilön saatatte tunnistaa meidän tankotanssivideolta. Tässä meillä oli aiheena musiikki tai genrenä musiikki, ja me päädyttiin tekemään elokuva bändistä, jossa sitten kaksi henkilöä on hukanneet itsensä teille tietämättömille, kun olisi keikkaa tulossa, ja sitten me yhdistellään tässä erilaisia visuaalisia elementtejä ja tarinankerronnallisia elementtejä, mitä sit tosi nopeasti pystyttiin yhden illan aikana kehittämään ja toisena kuvaamaan, ja sitten jossain välissä vielä valvottiin öitä ja leikattiin tästä joku fiksu kokonaisuus. Niin tämä oli hirveän hauskaa, että usein näissä projekteissa tuppaa olemaan se, että kun ei valmistu koskaan tai että niin siinä tarpeeksi suurta painetta, että se liikkuisi eteenpäin, että sitten se on vaan tällaista ideoiden kehittelyä, niin sitten tämä kahden päivän takaraja antaa nimenomaan tällaiselle pienelle luovalle omalle projektille semmoisen niin kuin ympäristö, jossa sitten sä oot suuntautunut sillä tavalla, että okei, että se on oikeasti niin kuin sunnuntaina kuudelta illalla, se on sitten niin kuin valmis ja palautettu. Niin tämä tulee olemaan meidän loppukevään viikonloppuprojekti, johon voi esimerkiksi näyttelijöitä voitaisiin kaivata. Mä veikkaan, että kameran taakse löytyy myös töitä ja tai leikkausta ja käsikirjoittamista. Tämä on sellainen, missä on niinku useita rooleja niinku vaatetuksesta, lavastamisesta, valoista lähtien. Et viime vuonna meillä taisi olla noin 10 hengen joukkoja, joka teki, joista sitten kolme oli näyttelijöitä. Niin että nämä on sinänsä usein ihmisen yhteistyötä, ja se antaakin sellaisen optimaalisen ympäristön tehdä näitä asioita. Tämän lyhyt elokuvakilpailun lisäksi me todennäköisesti tehdään tuossa kesäkuussa Graffaton niminen taltiointi täällä Otaniemessä, joka on grafiikka hackathon. Siellä tulee olemaan koulutuksia ja sitten hackathon tyyppisesti tehdään grafiikkademoja, joista sitten on pienimuotoinen kilpailu, että mikäli grafiikasta on kiinnostusta, niin sit sopii mennä osallistumaan. Mä itse olin siellä luennot kuuntelemassa pari vuotta sitten, ja siellä on asiantuntevaa porukkaa, ja nimenomaan grafiikan koodaaminen itselle on niinku mieluista siinä suhteessa, että sä muutamalla rivillä koodia
pystyt muuttamaan aina jotain visuaalista tai luomaan sinne jotain, siihen maailmaan jotain uutta, niin se on heti niin kuin silmin nähtävissä, mitä sä oot just pystynyt tekemään. Ja meidän puolella tämä voisi olla tilaisuus päästä kuvaamaan tai leikkaamaan tai auttamaan muuten tekniikan kanssa. Tämä voi olla semmoinen kevyt tapahtuma, mikäli on kiinnostunut suunnata itsensä live-tuotantoja kohti. Joo, meidän lähetysstudiosta alkaa olla niin kuin finaalia kohti. Valot pois ja johdot kerälle kamerat pakettiin. Me toivotaan, että teillä on oikein hauska vappu ja toivotaan, että te saatte jotain irti meistä tai altapassukerrosta tai itsestänne. Hienoa vappua jokaiselle ja uusiin tuotantoihin. Kiitos.